nyt päällä. No niin, nyt saatiin sitten rekordi päälle pikku alkukankeuksien jälkeen. Ja mulla on Jees. täällä tosiaan tänään Jouni mun vieraana. Mun aika pitkäaikainen asiakas jo erilaisissa paketeissa on ollut mukana, niin tehdään pikku haastis. Katsotaan, millaista tulosta Jouni on tässä saanut aikaa ja kuullaan Jounilta vähän itse, että miten homma on lähtenyt käyntiin ja missä mennään. Niin voidaan vaikka lähteä Jouni siitä, että voit vähän, jos haluat kertoa itsestäsi ja sitten mennään siihen vaan, että millainen sun tilanne oli, kun lähdettiin tähän valmennukseen tuossa reilu vuosi sitten ja melkein 1,5 vuotta sitten. Ja mitkä oli ne suurimmat kipukohdat, mitä sulla siellä oli, niin anna mennä. Jees. Okei. Eli tosiaan mä oon Jouni. Mä oon tämmönen viikon päästä 60-vuotias papparainen. Tämmönen toimistotyöntekijä, opetushommia tehnyt. Ja tosiaan, mitä nyt tuosta Allu sanoi, että on pitkä historia ja se pitää paikkansa, että se oli joskus varmaan, kun oli jotain koronaa just iskenyt jotain 20 syksyllä, niin mulla oli ensimmäinen semmoinen puolen vuoden sessio Allun kanssa. Silloin enemmän tehtiin treeniä, hiukan ravintopuolta. Mä pidin kyllä silloin ravintopäiväkirjaakin ja muuta. Mä sain itteni aika hyvään kondikseesiin sitten kevääseen jotain 21 mennessä. Sitten mulla kävi semmoinen, että mä rupesin tekemään matkahommia ja käymään Lahdessa 2-3 kertaa kuukaudessa. Se rupesi vähän niin kuin menemään sitten elämä epäsäännölliseksi ja siinä kävi niin, että mä varmaan lihoin niin kuin 2 vuoden aikana sillä 10 kiloa per vuosi, mikä ei ollut sitten taas ollenkaan niin mukavaa. Eli siinä meni vähän semmoinen syöminen lähti käsistä, eli tuli syötyä kebappia ja burgeria ja muuta tämmöistä, sipsejä, suklaita ja ei muutakaan niin kovin järkevää. Jotenkin tämmöinen oli se tilanne. Ja sitten tosiaan aloitettiin uudelleen. Joku tosiaan alkaa olla yli vuosi joka tapauksessa aikaa. Joo, miten silloin, se oli sitten reilu vuosi sitten, Mati No Suo, se oli jotain semmoista, mä havahduin siihen varmaan 24 ihan 23 loppuvuodesta 24 alussa mä päätin, että nyt mä rupean tekemään jotain. Mulla oli siis silloin kun me lopeteltiin, niin mä olin hyvässä kunnossa silloin 2021 ja vyötärö oli jotain metrin paikkeilla. Ja tosiaan niin kun nyt vyötärö oli siinä joulun aikaan metriä 18 ja painoakin varmaan aika lähellä 120 kiloa. Niin mä päätin itse tehdä, että mä kaivoin, koska mulla oli ollut sit siinä, kun mä olin siellä Lahdessa käynyt ja muuta, niin mulla oli niinku pikkuhiljaa loppunut kaikki treenaaminen. Vaikka mä olin nyt kävellyt ja tykkään kävellä, mutta ei se nyt auta mitään, jos syö ihan helvetisti. Niin mä rupesin sitten kaivaa noin vanhat treenit esiin ja siinä sitten tammi-helmikuussa mä treenailin. Ja mulla oli vähän niin kuin ajatuksen, että mä en nyt piittaa tuosta läskimäärästä, vaan mä nyt vaan rupean niin kuin pistämään itseäni hyvään kuntoon. Ja sitten siinä kävi semmoinen hyvä onnenkantamoinen, mitä aina elämässä sit tarvitaan, että sun rupesi olla koulut ohi siinä vaiheessa. Ja sä sit otit minun ihan yhteyttä ja kysyit, että mikä meininki, koska ei oltu ihan nyt varmaan vuoteen missään tekemisissä ja muuta. Se oli hyvä sattuma ja mä kerroin, että mulla oli sellainen tilanne, että apuakin pystyisi ottamaan kyllä vastaan. Että mulla oli
kyllä mä olin saanut treenattua ja ihan hyvin, mutta tosiaan niin vyötärö oli ehkä sentin kadonnut siinä 2 kuukaudessa, että tarvittiin siihen ravintopuoleen ainakin apuja. Joo. Eli oliko sulla sitten, jos miettii niitä suurimpia kipukohtia, kun alettiin liikkumaan, niin oli varmaan se syöminen ehkä se suuri. Että sä saa treenit kylläkin itse käyntiin, mutta sitten se varsinaiset tulokset jää vähän niin kuin silleen just sentin. Joo, niin ja sitten se tosiaan mä en nyt oikeastaan yrittänytkään, koska mä ajattelin sitten se, että kun alkoi mennä se lihaskuntokin vähän huonoksi, niin mä ajattelin, että mä nyt rupean niin kuin omatoimisesti ainakin siihen, mihin pyrkii niin kuin pystyy vaikuttamaan, niin on se, että rupeaa tekemään niitä treenejä. Mutta se ravintopuoli se on vähän semmoinen mulla ainakin, niin kuin, että mun täytyy päästä semmoiseen tietynlaiseen moodiin, että mä oon siis 20 vuoden aikana pystynyt pudottaa painoa varmaan, mä en tiedä kuinka monta kymmentä kiloa. Että se ei, on niin kuin, ei mulla ole painon pudottaminen vaikeaa, mutta se, että mä saan itteni siihen oikeaan niin kuin käyntiin, että siitä täytyy saada nyt niin kuin se kone käyntiin, että okei, nyt lähdetään niin kuin tekemään jotain, niin kyllä se siitä sitten lähtee. Joo. No miten mikä sut sit sai lähteä siihen valmennukseen? Mikä oli se semmoinen niin kuin merkittävä juttu, mikä teki sulla sen päätöksen, että nyt lähdetään uudestaan niin kuin ottaa tästä hommasta tarkempaa otetta? No mulla oli just se selkeä tarve tavallaan siihen, että koska se tilanne oli päässyt niin kuin sitten 2 vuodessa aika pahaksi, että sitten tavallaan niin kuin ei ollut enää hyvä fiilis ja ei ollut hyvä olo ja tosiaan niin kuin kaipas jotain muutosta tavallaan, että en mä nyt aktiivisesti olisi varmaan tuossa vaiheessa vielä niin kuin hakeutunut ns. Tai niin kuin ruvennut ketään TA:ta hakemaan, että siinä oli tavallaan nyt onnellinen sattuma, että sä satuit ottamaan yhteyttä. Että tässä oli niin kuin, että sä nyt kysyit, että mikä sai lähtemään valmennukseen, niin se oli tietysti se, että tilanne oli paha, mutta niin kuin, että en mä nyt vielä aktiivisesti hakeutunut, että sä niin kuin satuit tulemaan niin kuin juuri oikealla hetkellä ottamaan niin kuin yhteyttä. Ja sitten se oli myös hyvä, että tosiaan niin kuin mulla oli tilanne huono, että jos sä olisit ottanut vuosta aikaisemmin yhteyttä, niin silloin mä olin sanonut, että ihan hyvin menee, että heippa vaan. Joo. Mutta hyvä, että sattuisi tuohon oikeaan hetkeen, että tulee se yhteydenotto. Mukava homma. Lähdetään vähän miettimään, että miten sinulla sitten lähti se käyntiin. Eli me tosiaan sitten tämän puhelun tai tapaamisen jälkeen me aloitettiin se yhteistyö uudestaan. Ja kerro vähän, että miten sä lähdit treenaamaan, mitä tehtiin sun syömiseen muutoksia, mitä se arki alkoi pitää sisällään sitten? No joo, siinä oli monta asiaa tavallaan, että tosiaan niin kuin nyt mä halusin enemmän niin kuin ravintopuoleen tavallaan niin kuin semmoista kontrollia, että se oli jotenkin mennyt ehkä helpommin silloin viimeksi ja mä halusin vähän ehkä oppiikin jotain uusia asioita tässä, eli siinä oli treenejä, mä rupesin tekemään 3 kertaa viikossa, eli siinä tehtiin niin kuin selkeästi sä teit ohjelmat, mitä mä rupesin noudattaa. Mulla ei ole ikinä ollut niin kuin vaikeuksia noudattaa mitään treeniohjelmaa, että jos sovitaan jotain, että mä teen ne treenit, niin se ei ole mikään ollut ongelma. Eli treenit lähti tavallaan ja ne olikin jo siinä pyörimässä ja tosiaan siinä nyt sä teit sitten ehkä nyt vähän haastavampaa ohjelmaa, kun mä olin jo jotain itse tehnyt. Mutta sitten siinä oli tärkeämpää se, että ruvettiin niin kun todellakin niin kun miettimään sitä ateriahommaa, eli
mulla ei ole niin kuin ollut intoa kuitenkaan eikä mahdollisuuksia, koska mä olin Lahdessa ja milloin missäkin, että vaikuttaa tavallaan niin kuin mihinkään. Mä en nyt voinut ruveta mitään vaakaa kantamaan mukana tai muuta, mutta tartti niin kuin jotenkin saada se syöminen järkevälle tolalle. Eli siinä oli sitten pointtina se, että lähdettiin tekemään semmoista nyrkkimallihommaa. Eli että siinä on niin kuin käytettiin omaa tavallaan kättä ihan niin kuin, että pistetään pari nyrkillissalaattia ja pikkurillinen rasvaa ja muuta. Eli, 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 eli otettiin se syöminen tavallaan kontrolliin, että vaikka mä söin 5 kertaa päivässä aamiaisen, lounaan, välipalan, päivällisen iltapalan, niin sitten se, että ne oli niin kuin järkeviä, mutta sitten se ei mennyt kuitenkaan miksikään niin skitsoiluksi, että mä punnitten 38 grammaa pekonia tai jotain tämmöistä. Eli se oli, niin kuin, se oli semmoista, niin kuin, että otetaan niin kuin sitä haltuun sitä syömistä esimerkiksi ja muuta. Minkähän tämä kysymys muuten oli? En muista itsekään, mutta hyvä vastaus oli. Kaikki tuli siinä. Joo, toi nyrkkimalli on tosi tehokas, koska sä pystyt sitä kuljettaa sit ihan mihin vaan. Jos sä joudut käymään, kun sulla on, niin sä joudut niitä buffeteissa käymään, sä reissasit jonkin verran. Sä et ollut kotona aina välttämättä omien Joo, ja se oli tosiaan niin sit se, että se oli hyvä niin tietää se, että aikaisemmin esimerkiksi, niin kun mä kävin buffeteissa, niin buffetti on aika paha paikka, että kun se nyt kuitenkin maksaa 12-13 euroa ja siinä on 3 eri ruokalajia, leivät ja jälkiruoat. Siinä on vähän semmoinen niin kuin possukarkkikaupassa olo, että minäpä syön kaikki mahdolliset. Eli sitten oli niin kuin, mä suurin piirtein katoin etukäteen, että mitä ruokia siellä on tarjolla. Ja mä niin kuin visualisoin sen, että okei, niin kuin, että tosiaan niin kuin tohon, no mulla oli jopa semmoinen systeemi, mä otin paljon, niin kuin, että mä söin tosi paljon salaattia esimerkiksi, että mä otin niin kuin, kun siellä oli keittolauta, niin mä pistin keittolautasellisen täyteen salaattiin ja sitten toiseen lautaseen sitä ruokaa ja muuta sen nyrkkimallin mukaan ja pyrin jättää sitten kaikki ne, leivät jätin pois, jälkiruuat tavallaan pois. Et koitin syödä sen niin kuin järkevästi sitten sen mitä syön, niin sen syödä mahdollisimman hyvin, että ei kakkuja eikä vehnäpullaa eikä muuta. Miltä tämä tämmöinen tuntui? Miten sun arki muuttui tämän suhteen? Oliko sitä helppoa? Oliko sitä vaikeaa? Pitikö sun paljon taistella vastaan? Miltä tuntui? Se oli tosi helppoa. Ei siinä ollut mitään, niin kuin, että siinä oli tavallaan sit myös, niin kuin, ehkä siinä oli vähän semmoista pelkoa aluksi, että kun ne annokset tavallaan oli, aikaisemmin niin kuin mulla on ollut sit se, että yksi noissa buffeteissa, että sieltä tulee helposti ollut semmoinen, että ottaa jonkun pikku lautasellisen salaattia siihen sivuun ja sitten nykertää sitä ja muuten siihen kaikki mahdolliset mätöt, mitkä on hyviä. Niin sitten siinä oli niin tavallaan se pelko, että lähteekö tästä nälkä esimerkiksi, ja onko tämä nyt järkevää mennä buffettiin ja syödä tämmöinen pieni määrä ja suurin osa jotain salaattia. Ja tämmöinen, niin kuin, että se oli helppoa ja toisaalta se oli niin kuin aika, että se oli tavallaan mukavaa sit se, että huomasit, että sä pystyt niin kuin, sä et ole niin kuin täysin viettien vietävänä, että sä pystyt menemään sinne buffettiin ja toimimaan niin kuin järkevästi, että sä otat tätä ja tätä, tuohon salaatit ja tuohon pari perunaa ja tuohon pari jotain broilerpihviä ja se on that's it ja pari lasia vettä ja näillä mennään. Ja niin, jättää ne kaikki, niin kuin, että mulla oli semmoinen tapa sitten, että mä kävin iltaisin just jossain Burger Kingissä tai vetämässä kebabit ranskalaiselle ja muuta, että sitten oli niin kuin jonkunnäköinen järkevä suunnitelma, mitä sitten syö myös
kun pääsee kotiin ja muuta. Että se on semmoinen jonkunnäköinen kontrolli, että ei ole niin kuin täysin niin kuin ruokahimojen ja halujen vietävissä, sanotaanko nyt näin. Kyllä, ja sit vielä niin kuin sekin, että myöskään näitä herkkuja eihän niitä missään vaiheessa silleen lyöty kokonaan pois. Eli ei ollut semmoista nollatoleranssia, vaan enemmänkin opeteltiin semmoista, että niille on sitten aikansa ja paikkansa. Ja sä oppisit sen hyvin, eli sä välillä pystyt herkuttelemaan, mutta silti sun tulokset meni koko ajan eteenpäin. Ja siitähän me rakennetaan sitten semmoinen kestävämpi elämäntyyli. Joo, ja se oli niin kuin selkeästi semmoinen iso tavoite, niin kuin se, että vaikka se niin eka se valmennus oli hyvä ja muuta, mutta sitten kun säkin lähdit sinne Savonlinnaan ja muuta, eikä meillä ole mitään yhteydenpitoa ja mun elämäntilanne muuttui ja muuta, niin se on helposti kuitenkin, niin kun se oli vain puoli vuotta eikä siinä oltu niin paljon sitä ravinnon kanssa tekemistä, niin helposti se myös niin kun lähtee lipsumaan. Ja sitten kun se lähtee lipsumaan, niin sitten se tahtoo lipsua enemmän ja enemmän. Ja se on tosiaan se, mikä on kaikkein pahinta, mikä varmaan puhuttiinkin silloin aluksi, että se tulee niin hitaasti kuitenkin, että vaikka sitä tulee 10 kiloa vuodessa, niin se on kuitenkin sitten kilo kuukaudessa, niin se ei ole niin kuin viikkoa päälle, kun 200 grammaa ja muuta. Että se tulee niin kuin, että okei, niin kuin, että sä nyt voit vetää aika reippaasti kuukauden pari ja sitten on tullut puoli kiloa lisää. No eihän tuo nyt ole yhtään mitään, niin kuin, tai jotain semmoista, mutta sitten kun onkin mennyt puoli vuotta, niin sitten on tullut 5 kiloa. Oho, no pitäisikö tehdä jotain? No ei nyt vielä, ja sitten on mennyt vuosi ja nyt on 10 kiloa. No nyt tarvitsisi jotain tehdä, mutta ehkä ensi viikolla mä aloitan. Ja sitten se, niin kuin, se lähtee tosi helposti, koska se ei näy niin kuin viipymäti, se huono ravinto esimerkiksi ja niin kuin se, että elää yli äyräiden, vaan se tulee sitten, niin kuin, sen huomaa sitten vähän, kun on jo liian myöhäistä. Kyllä, ja tämän takia me nyt mun osaaminen on mennyt paljon eteenpäin, niin sitten keskityttyy nimenomaan siihen, että ne sun käytösmallit siellä niin kuin kehittyy kestäväksi ja sitten se pitää sut siinä kunnossa niin kuin pidempäänkin. Eli keskityttiin lähinnä niihin käytösmalleihin ja sitten kun on kyse painonpudotuksesta, niin todella oleellinen on se ruokavalio ja mitä suuhun laittaa, niin suurin huomio oli siinä oikeastaan sitten. Kyllä. Hei, no nyt sitten kerrot vähän näistä, mitä sä teit ja miten se istui sun arkeen, niin nyt kerro vähän millaisia tuloksia sä sit sait, eli mikä oli se lähtötilanne, sä äsken sanoit, että meinasi sulla 120 kiloa painoa ja 118 senttiä oli vyötärö. Ei nyt 180 sentään. Ei sentään, se on vähän liikaa. Joo, eli eli se lähti sitten tavallaan, kun se lähti hienosti käyntiin, eli meillä oli semmoinen systeemi, mä en tiedä mikä nyt, mutta mehän pidettiin aika tiiviisti yhteyttä ja meillä oli tämmöinen videopalaveri kerran viikossa, mikä on, ja siinä niin aika pitkällä mä muistan, se oli silloin keväällä silloin me pidettiin tiiviisti, niin silloin me puhuttiin paljon tosiaan syömisestä ja kaikesta levosta ja vähän kaikesta, mikä on tärkeää, mutta ne lähti niin kuin tavallaan tosi hyvin, että se vyötärö alkoi niin kuin esimerkiksi sulaa ihan silmissä just sen, kun otti sen syömisen vaan haltuun, että se lähti niin kuin, että oli siellä viikkoja, että ei tapahtunut ehkä mitään, mutta aika säännöllisesti sai sanoa, että sentti viikossa lähti vyötäröltä, joskus jopa 2 senttiä. Ja niin kuin silti mä en niin kuin juurikaan niin kuin nähnyt nälkää, enkä vetänyt mitään niin kuin överi itserääkkiä, vaan niin kuin tein sen ohjelman mukaan ne treenit ja muuta. Ja eli jos se lähtötilanne oli nyt 117, 118, niin siinä
sitten jo syksyyn mennessä se oli varmaan pudonnut jonnekin 105 senttiin esimerkiksi vyötärö, koska painoa mä en niin halua aina seuratakaan, koska sitä on aina liikaa. Ja sitten niin siinä oli sitten jossain vaiheessa muutettiin se tavoite ja taidettiin laittaakin se, että vuoden loppuun se on se metri, se vyötärö. Ja se saavutettiin siinä sitten jo, se oli jo marraskuun lopussa. Ja mitäs, lihaskunto ja muutenkin kunto, niin kyllä musta näkee sen kropasta, että mä oon nyt taas hyvässä kunnossa, 60-vuotiaaksi ihan hyvässä kunnossa. En mä nyt mikään lihaskin puole, mutta ei mulla ole se ollut se tavoitekaan, mutta näkee, että mulla on nyt lihaksia vähän siellä sun täällä nähtävissä. Eli mulla on niin kuin parantunut semmoinen niin kuin lihaskunto ja yleinen kunto. Meillä on aika paljon nyt ollut semmoista treeniä tässä nyt viimeiset kuukaudet, missä oikeasti niin kuin, mikä nostaa niin kuin kuntoa ja hapenottokykyä muutenkin. Et aluksi se oli nyt enemmän semmoista niin kuin tehtiin vain toistoja ja semmoista. Nyt on ollut vähän ehkä tosiaan vähän haastavampaakin hommaa. Eli tulokset on ollut hyviä. Nyt mä en ole kauheasti yrittänyt edes pudottaa enää lisää painoa siitä. Oikeastaan nyt tässä on mennyt monta kuukautta, että mä olen halunnut pitää tämän tilanteen vähän tämmöisen, että mä en ole enää semmoisessa laihdutusmoodissa, vaan mä oon nyt tavallaan semmoisessa normielämätilanteessa, että mä en niuhota, vaan niin kuin mä haluan nyt, enkä mä nyt kauheasti käytä sitä nyrkkimallia, koska mä tiedän, miltä se lautanen pitää näyttää, että se nyt tuossa on noi salaatit, tuossa on perunat, riisit, tuossa on proteiinit ja muuta, niin kuin, että mä nyt koitan elää tällä hetkellä niin kuin normisti. Ehkä sitten tässä nyt taas, kun mä nyt ajattelen siis se, että yleensä niin kuin aina mulla on ollut se probleema, että mä oon saanut ne tulokset, mitä mä haluan, ja sitten se levahtaa jossain vaiheessa. Niin nyt mä yritän se, että jos mä nyt pystyisin olemaan sen tavallaan vuodenkin sen jälkeen, kun mä oon saavuttanut ne tavoitteet, niin mä pystyisin olemaan vuoden siinä samassa tilanteessa ilman, että mulla alkaisi niin kuin paino nousta tai muuta. Että mulla olisi niin kuin normielämä semmoista, että mä jatkan sitä treenaamista 3 kertaa viikossa ja pystyn niin kuin omatoimisesti niin kuin syömään oikein ja pitämään sen tilanteen hanskassa. Ja mä oon nyt tosi tyytyväinen, että tässä on nyt 5 kuukautta mennyt ja on ollut joulut ja ei juhannukset, mutta pääsiäiset ja mitä vaan. Ja se tilanne on niin kuin pysynyt, että se nyt ei ole lähtenyt kasvamaan se vyötärö. Ja me ollaan niin kuin kuitenkin vähennetty sitä, että mä nyt, miksi sä kutsut tätä semmoinen seuranta tai jotain semmoinen, että ei me nyt nähdä eikä pidetä mitään miitinkejä eikä mitään. Mä teen pari viikon välein raporttia kerran siihen, että jos on ollut jotain probleemaa. Ja sitten tässä on nyt ollut se, että sä oot muutaman kuukauden välein päivittänyt sitä ohjelmaa, jos on alkanut joku kahvakuulla heiluttelu jalkojen välissä ottamaan jonkun verran päähän. Kyllä, eli sä oot tällä hetkellä tämmöisessä ylläpitovaiheessa, joka on siis aivan täsmälleen yhtä tärkeä, ellei jopa vielä tärkeämpi kuin se itse aktiivikevennysvaihe. Eli on semmoista tavallaan teoriapohjaa ehkä vähän siihen, että sitten jos on 2 vuotta pystynyt pitämään sitä samaa, mitä on saavutettu, niin sitten alkaa olla erittäin todennäköistä, että se pysyy sitten niin kuin pidempään. Eli 2 vuoden aikaa tulee ties mitä asioita tapahtuu elämässä ja tulee muutoksia ja kaikkea tämmöisiä. Niin nyt sä oot syksystä lähtien sen, no mitäs se on se jo enemmänkin kuin 5 kuukautta pystynyt. Syksyllä tulee niin kuin eka vuosi täyteen. Niin, mutta se, että silloin kun mä tarkoitin siitä, että kun mä pääsin siihen tavoitteeseen, siihen vyötärön metrin, niin siitä niin kun sitten, mä oon nyt pystynyt pysymään siinä metrissä tavallaan nyt sitten marraskuusta lähtien, mikä on tavallaan sitten
kuitenkin ihmeellistä. Ja se ei ole vaatinut nyt mitään semmoista ns-ponnistelua, vaan semmoista, että elää normaalisti. Mutta kuitenkin semmoista, että kyllä mä nyt kontrolloin itteetäni sillä, että mä joka viikko mittaan sen vyötärön, että mä tiedän missä menee. Ja kyllä mä niin kuin, tosiaan niin kuin, en mä, ainoa mitä mä nyt oikeastaan ostan jotain herkkuu on se, että mä ostan suklaata, mä ostan tummaa suklaata 100 gramman levyä jotain 80%, mikä ei aiheuta semmoista hirveätä ahmimisreaktio, mitä joku Marabuun maitosuklaa saattaa aiheuttaa, että vetää senpä 200 grammaa tuosta iltapuhteeksi, niin se on niin kuin ihan erilaista, tai niin kuin 350 grammaa sipsejä, jotain tämmöistä. Että mulla on niin kuin, en mä tiedä, mun täytyy niin kuin pitää niistä näppini erossa, en mä niitä osta. Mä oon itse asiassa ostanut vuoden aikana yhden bussin, 200 gramman bussi sipsejä, ja se on puoliksi syömät vieläkin jossain Lahden kaapissa, koska mä ostin sen niin kuin juhlistaakseni eräistä tilaisuutta. Mutta se, että elämä menee hyvin, jos ne herkut on siellä kaupassa ja mä oon itse jossain muualla. Se on, mulla on parempi niin kuin, jollekin ei sovi se, että on viinapulloja tai tupakkia saatavilla, niin mulla ei ole niiden kanssa ongelmaa, mutta mulla on noi herkut semmoisia, että ne on parempi olla jossain muualla kuin minä olen. Joo, kyllä se on aina niin, että ensimmäinen asia muutoksessa on se, että tehdään se ympäristö semmoiseksi, että se kannustaa siihen. Jos Kyllä. se ympäristö ei kannusta siihen, niin se on erittäin vaikeaa saavuttaa se muutos. Mutta toi on tosi hyvä. Hei, toisteksi viimeinen kyssäri oikeastaan enää, niin sitten päästään sut jatkaa päivää. Niin mitkä ehkä on sellaiset suurimmat oivallukset sulla tämän matkan varrella? No siinä on varmaan se, mitä tuossa jo puhuttiin, se, että koska mä oon niin kun, vaikka mä nyt on jossain asiassa hyvin kontrolloitu, mutta toisaalta niin kun, mä en pidä niin kun, siis semmoisista rutiineista kuitenkaan, että töissäkin mä pyrin nyt tekemään niin, että aina mä teen ne hommat ensin, mitkä on kaikkein kivoimman tuntuisia. Ja samanlaisesti niin kun syömisessä mulla on ollut vähän semmoinen, että vedetään fiiliksen mukaan, että mä en niin kun, että tuolla on tuommoista herkkua, mä otan tota ja tota ja tota. Niin kuin sit se, että se on niin kuin yksi oivallus, että ihminen pystyykin tavallaan niin kuin kontrolloimaan sitä, mitä suuhunsa laittaa ja niin kuin elämä ei muutu silti niin kuin ihan kurjaksi, vaikka sä syötkin niin kuin ns. Järkevästi. Koska niissä herkuissa on myös sit se vähän semmoinen, että niistä tulee semmoinen myös krapulan omainen tila, että jos vetää 350 grammaa hedelmäkarkkia, missä on tosi paljon sokeria, niin niitä on hauska mässyttää, mutta sitten on niin kuin hirmuinen horkka sen jälkeen päällä loppuilta. Sekään ei ole niin kivaa. Eli tosiaan niin kuin kannattaa miettiä ensin, sanoisiko näin, niin kuin, että ihminen pystyy. Esimerkiksi nyt se, että tässä tarvitaan vähän semmoista apua ja suunnitelmallisuutta, että niin kuin se, että jos Allu on sanonut, että näin kannattaa toimia, tehdä tämmöinen, esimerkiksi käyttää tämmöistä nyrkkimallia, niin se oli helppoa tavallaan se, että okei, tämä voi tehdä näin, ettei sitä tarvitse tehdä mitenkään niin kuin maailman vaikeimmin, vaan se voi niin kuin, sen ongelma voi ratkaista. Ja sitten tosiaan niin kuin, se on niin kuin ollut se myös, että esimerkiksi kun käy niin kuin ihmisten kanssa syömässä, niin sitä on hauska niin kuin katsoa, että ne tyypit, ketkä on, niin kuin, on hyväkuntoisen näköisiä, niin niillä on se lautasmalli kyllä aika hyvin käytössä, niin kuin näkee se, että ne pistää sitä salaattia sinne aika paljon ja joko ne tekee sen automaattisesti tai ne on sit joskus oppinut sen tekemisen. Mulla on semmoinen 50-vuotias pomonainen,
se on hauska katsoa sitä, niin kuin, että hän syö tosi paljon, että syö tosi erikoisesti. Hän syö paljon ja sitten hän vielä joka aterian väliin vetää niin kuin kukkurallisen salaattia siihen päälle. Mutta no, hän on ilmeisesti aika liikunnallinen ja muuta. Mutta niin se että oivallus on, tämä nyt harhailee aika pahasti, mutta oivallus se, että ihminen voi päättää sen, mitä koneeseen tunketaan. Kyllä, toi on mahtava oivallus. Hei, mitä sä sanoisit nyt semmoiselle ihmiselle, joka on vähän niin kuin siinä sun lähtötilanteessa, eli kamppailee näiden samojen ongelmien kanssa, niin mitä sä haluaisit sanoa semmoiselle ihmiselle? Mä haluan sen, että jos on siinä pisteessä, että alkaa olla ihan paska olo ja niin kuin on semmoinen, että mä inhoan itteitä, niin kuin mä oon nyt päästänyt itteni tämmöiseksi, niin ei se siitä ainakaan niin kuin itsellään parane, että siinä kannattaa niin kuin oikeasti tunnustaa se tilanne ja ajatella, että täytyy ruveta tekemään jonkunnäköisiä, jos se nyt haluaisi olla vaikka 160 kiloa, niin sekin on yksi vaihtoehto tietysti, mutta niin. Mulla on ollut se hyvä, että mulla on ollut sinut käytössä, eli jos tuntuu, että ei yksin pärjää, niin ottaa yhteyttä esimerkiksi Välillän Alluun. Häneltä saa erittäin hyviä ohjeita ja neuvoja. Eli tämä nyt on ainakin yksi neuvo. Ja sitten se, että ei yritä niin kuin, että mä treenaan nyt helvetisti 1 kuukauden enkä syö yhtään mitään ja laihdun 3 kiloa, 4 kiloa kuukaudessa, vaan semmoista, että yrittää niin kuin saada sen koko homman. Niin kuin. Tietysti aina voi kuka tahansa, en tässä nyt itsekään tiedä, miten tässä tulevaisuudessa käy, mutta se, että nyt yrittää ainakin niin kuin saada tilannetta paremmaksi ja niin kuin esimerkiksi nyt Allun avulla yrittää saada se oma elämänsä ja treenaamisensa ja syömisensä jollekin niin kuin mukavalle tolalle, koska ei se ole niin kuin, ei se ole vaikeaa. Ja ei se treenaaminen ainakin niin kuin, se nyt on vaan semmoinen melkeinpä sivuasia loppujen lopuksi. Mulla ainakin niin kuin se, että mä tykkään ihan treenata ja muuta, ei se ollut se vaikeus. Vaikeus on melkein se, että päättää nyt ruveta tekemään, että niin kuin se, että Allu pitää sitten huolta siitä, että se homma menee eteenpäin. Toteskin näin. Hyvä. Tuossa on tosi arvokasta tietoa nyt niillekin, tätä sattuu katsomaan, niin tosi arvokasta tietoa, kun sä oot tuon polun käynyt ja oot siinä edelleen matkalla. Ja sehän on siis matkaa, se on tavallaan päättymätön matka. Eli se nimenomaan kun ajattelee sen silleen, että se ei ole semmoinen, että tosta lähdetään ja tohon päästään ja sitten unohdetaan kokonaan, mitä se sen jälkeen tapahtuu, vaan tästä lähdetään ja itse asiassa päätöstä sille ei ole. Että se on niin kuin hyvä muistaa. Hyvä. Hei, Jouni, tämä oli tässä. Kiitos sulle. No niin. Kiitos. Ei muuta kuin ja samalla lailla vaan hyviä toistoja sisään, niin hyvä tulee ja päätetään tämä rekordi tähän tänään. No niin, näin tehdään. Moi moi. Moro.